Hei vai, mä oon Joni ja mä haluaisin näyttää teille muun muassa semmosen pätkän, joka tuotti mulle Instagramiin lähes 30 uutta, noin 10-vuotiaista seuraajia. Ei me. Katsokaa, Haukkala, keitä sä vesi. Mä mittaan kuiva-aineet ja kato sä, että salissa on kaikki kondiksessa. Venas nyt sekunti. Mitä sä oikein sanoit, että missä sä oot ollut duunissa? Koulun keittiössä. Siis isossa, tiedät sä. Koulun keittiössä? Niin. Teetkö, mulla on ehkä vähän enemmän näkemystä tästä lasta kuin sulla. Mulla on ollut esimerkiksi yritys, joka... Meni konkkaan. Tää on ihan tarpeeksi farssi ilman sun sähläämistä. Tehän nyt vaan niinku kymäläinen sanoo. No niin. Sä tonne. Ja vesipisteen kattilat näyttäis olevan tuolla päin, että Haukkala töihin. Mars. Kiitti. Kuka tän palautti? Minä. Okei. Kiitos. Mä oon varattu. Joo, se ei ollut sulle. No, miksi sä sitten veit sen ton? En mä sitä vienyt, vaan hän vei sen. Okei, eli tää on sulta. Koska sä haluisit lähteä treffeille. Mille treffeille? Sä sanoit, että sä oot varattu. Sitä paitsi tää oli multa hänelle tarkoitettu. Äijät. Mä oon vaan kelannut. Tai mulla olisi idea. Toivottavasti että loukkaannu, mut mä oon duunannut tämmöstä. Jumalauta! Niin, niiden kusipään kronikoiden kanssa. Ai se tekee musta kusipään, että mä kirjoitan oikeasta elämästä. Ei, se ei tee susta kusipäät. No niin, hyvä. Niin, mut se, että sä käyttäydyt niin kuin sä käyttäydyt ja vielä lypsät mutsilta rahaa, niin se tekee susta kusipää. Siinpä hei. Tosi hyvin selvittiin. Sitten sen jälkeen me ollaan eletty ihan normaali parisuhde arkea. Jouko pyykkää, me tiskaan, me tehdään yhdessä ruokaa, sitten me käydään joskus shoppailemaan. Oi, mä oon onnellinen. Just tuli eka päärooli. Turussa kuvattiin viikkoja lyhäriin ja otti mut oikein rahaa eestä sinne. Turku ei onneksi tarvinnut puhua. Multahan menee kyllä siis murteita vaikka kuinka. Siis tunnen perus Helsinki, olen Länsi-Lapista, niin hoon päältä osaan puhua. Sitten, no, mä opin sanoa R vasta 19-vuotiaana. Sitä ennen mä kattelin telkkarista, että ei ne sano ikinä hokinaatissakaan R:ää, niin mä vaan alan kiertää sen niin kuin jutikin. Sitten Helsingissä olla huvin kateva, jos puhua pikkusen eesti murtain, niin aina kun tuilla feissari sulle, että hei, otetaan kuukausi lahjoitus, niin mulla ei halla olla huvin korkea kielimuuri. He sitten itse sanoo, että hei, mutta kiitos kuiten, hyvä päivä. Niin, sillä säästyneellä ajalla me tein muutaman mainoksen. Painopalvelut? Joo. Mainosteippaukset? Mm. Varastointi ja postitus? Mm. Verkkosivut? Mm. Aineisto? No niin, oliko teillä vielä jotain kysyttävää? Onks näissä sitä avainlippua? Totta kai. Olipa tarpeesi minkälainen tahansa, Resurssbankista voit... Yhteen mainokseen kävin vetämässä 3 roolia. Se on vielä jälkituotannossa ja jotakin pientä muutakin kivaa on tulossa, mutta näihin aikaisempiin löytyy kaikki matskut alta. Muutoin, kattelhan.